Onko toi Rike? Rike! Moro! Mitä sä teet täällä? Mä vaan viettää perusjuhannuspäivä. Tietääks Aga tästä? Mä oon itse asiassa ihan varma. Sulla näyttää olevan meikälle koro tossa noin. Mulla on sulle täällä sairauskoru. Näytä mulle, mä haluan nähdä sen. Eikö Joonatan Kolehmainen ole sun frendi? Oh. Mä tein sen kanssa haasteen kauan aikaa sitten. Joo. Se teki 50 punnerusta. Mä annoin sille korun. Monta punnerusta sä oot valmis tekemään, että saat tän korun? 51. Jos Joonatan teki 50, niin eikö M pitäisi tehdä 70? Onko mä teen 70? Hiton kipeä tojentaa pakkasaan. Mä Eikä. kävin just salilla. 1, 2. Uskot sä, että Rike pystyy? Uskon helposti. Rike on oikeesti vahvaa ja se on 16-vuotias. Miten se on noin vahvaa? Se on tosi vahva. Oot sä laskenut? Eh. Mä lasken nyt 25. Mitä vittu? Ei oo 20! On, oli 30. Ei vittu! Ei oo äijä jätti puolet laskemat! 37, 38, 39. Enää 30. Oi vittu! Videot voi katsoa paljon mä oon oikeesti vetänyt näin. Tää on äskeis mestaruustyöstä kiinni. Tää on sun vika erä. Saat Karvan Ahmadin vastaan. Meillä on enää 10. Ai 10. Tää Ai vittu! on vika erä. 10 sekuntia jäljellä. Jos tyrmäät sen Karvan, niin mä alan tyrmää sut. Oot vielä. Ja yksi. Ei vittu! Sairaas. Rike, sä teit sen. Mulla on sulle tässä hullukoru. 13 millinen baguette kylän linkki. Mut ennen kuin mä edes voin antaa tän sulle rehellisesti seuraa meidän tili. Koska sit noille puneruksille mitään merkitystä. Seuraa. Selaa. Respect, broidi. Kiitos paljon. Kyllä toi istuu täydellisesti äijälle. Tää on meidän vika kappale. Loppimyynti noin meidän 13 milliset baguette kylän linkit. Jos te haluatte samanlaisia, menkää www.vaisano.com. Ennakkotilaus onnistuu. Ja hei Rike, sä oot oikeesti se äijä. 16-vuotias mestari. Kaikki hyvä sulle. Kiitos Hyvä juhannus. paljon. Lähdetään. Lähdetään.